Hyvä, sentä mennä. Maltilla tää pikkuti. Ja vasenta päädystä. Pitkänä. Aukee. Oikee täys. Kääntyy vähän päästä. Sinne vaan. Hyvä. Vähän vasenta lähtee. Mene vaan. Oikein kautta vasen. Aukee lopusta. Vasen, oikee. Ja vasen päästä. No mene vaan. Oikee. Näkyy porukka. Vasen. Pitkä pyörä. Oikeeta mene. Ja vasenta lähtee päädystä. Kääntää vähän. Ja oikee. Ja takavinkkeli oikee. Takavino oikee. Isolle tilkkä. Kyllä. Rauhassa. Hyvä. Hyvän näköinen muija tuolla. Yli vaan. Nyt ei tarvii nostaa varmaan. Ei! Vittu, herätä kun ollaan suoran päässä. Ei tullu akuankkaan mukaan. Kääntää vähän. Mene vaan. Mä yli vaan. Vähän lähtee vasen. Täys on. Oo. Mene vaan. Tuolla on kohta tullut kiltsa kaasupohjassa. Enemmänkin puolitoista. Vähän oikeeta lähtee. Nyt kääntää pikkasen. Oikeeta. Pitkänä kääntää vähän siitä niin ja vasen perään. Vittu kun on vähän mynn näköistä. Niin, vasenta vaan. Sinne vaan, mene vaan. Oikeeta. Kääntää. Oho. Vittu kun on pitkä mutka. Niin. Hyvin tuli. Isompaa vaan. Ei vielä, kun se hyytyy. Lähtee vasenta pitkänä. Ja oikee perään. Pidä vaan kolme. Kääntää vähän. No hyvä. Pitkää. No. Ja oikeeta lähtee. Ja vasen perään pyörä. Auke. Kohta tullaan takavinkkeli vasempaan. Joo. Vittu kun on tylsä tie. Niin joo. Siit lähtee jotenkin kolme tietä vasemmalle, se kääntyy sinne niinku kaikista tiukimmalle. Joo. Ja oikee päästä. Takavinkkeli vasen. Siitä jarrulle. Tosi tiukka. Sinne. Tonne. Hyvä. Vittu kun tuli. Joo. Oli vähän liukas. Oli. Nyt on kivaa tietä. Joo, mutta rauhassa tää pikkutie. Joo. Hyvässä kunnossa. Joo. Ja vähän vasenta. Joo, ikeetä päästä. Nyt on se tiukka pelto. Tiukka oikein. Jes, se vähän vasenta rytky. Ja oikein. Päästä vasen. Vasenta päädystä. Tiukka on. Pitkänä tiukka. Oikeeta.
Vasen tiukka. Ja oikea perä. Ei saatan. No oi. Oikee on. Vittu kun tiukka. Tiukka. Ui vittu. Oi. Ja vaan sen. Ui vittu. Ei mitään, rauhassa vaan sinne. Vittu mennä ykkönen sisään. No, jatka samalla lailla vaan, ei mitään. Joo, oikeeta vaan. Vittu mikä aukko. No, oli. Ja mä sanoin oikee, mutta... Se oli ihan vitun tiukka. Joo, no, oikeel. Ja vaan sieltä lähtee päästä. Oikee päädys. Lähtee siitä vasen. Vähän vaikeeta, kun ei mitään jäällä kiinni. Niin. Niillä valkoista. Kohta tulee risteys oikein. Sinne vaan. Ja oikee päästä. Sinne vaan. Se vaan sen täyttä vaan. Menee. Ja oikeeta lähtee. Mene vaan. Sieltä risteys oikee. Tee risteys. Vähän on liukas jarru ehkä. Ei. 12 kilsaa maali. Vasenta lähtee. Aukee. Vasenta lähtee. Hyppäs melkein. Vähän kääntää vasen. Ja huomio, silta asfaltilla. Pieni vasen tästä ja silta. Vasen ja silta. Ja loiva oikee perään piirretty. Ai ollut loiva? Ei, sinne vaan. Piirretty ihan loivaks. Ja kääntää vasen. Ja oikee. Yes. Hyvin tulee. Ja vasenta lähtee. Ja oikee perään. Kääntää vähän. Ja vasenta perään. Tiukempi vähän. Ja oikeeta vähän. Kääntää enemmän. Noin. Ja oikeeta lisää. Vähän kääntää. Ja vasemman kautta oikee tiukempi. Se vasen. Pitkä ja pitkä. Ja oikeeta lähtee. Ja vasen. Sen jälkeen oikein. Ja vasen. Oikeeta. Täältä vasta vasen. No. Sitten oikein. Silta. Ja vasenta. Kääntää vähän. Ja vasenta päästä. Ja oikeeta. Ja oikeeta lisää. Niin vittu. En tiiä, ota vähän pois. Kääntyy oikein. Joo. Kääntyy vähän. Ja takapinkkeli vasen. Ja risteys asfalttia voi olla liukas. Onpa lähellä noin merkit. Sinne vaan ja vedolle siitä. No. 7 maali. Joo. Ja vasenta lähtee. Oikee. Ja vasenta sieltä pääsi. Käytin hankkeen vähän hyväksi. Joo, mä katson. Vasenta, hän näkyy jengiä sisällä. Kääntyy vähän. Ei vittu ees kääntyy. Joo. Vittu kun enää tietää. Ei nyt. Niin.
vaan se menee linjojen mukaan oikeeta siitä. Ja vasenta päädystä. Kääntyy. Kääntyy vähän. Näkyy yleisö. Joo, niin näkyy. Sen jälkeen tulee risteys vasta. Oikein kautta risteys vasta. Ja huomio ahdas silta. Eli tästä tulee semmonen vasento talojen väliin. Ja sit tulee oikealle silta. Tiukka. Joo, on, on. Innen niin, ja lisää vasenta. Lisää vasenta tiukka. Ja sit tiukka oikee sillalle. Ja se tiukka oikealle jatkuu. Ja sit tiukka vasenta. Siitä noin. Hyvä. Tuot päästä vasen. Kääntyy jonkun verran. Sitten on Jorvala toiseen suuntaan. Ei pitäisi olla näin päin mikään. Ja se loivana pitkänä jatkuu. Tää on loiva. Siitä vähän oikealle. Joo. Ja siitä vähän vasenta. Aika liukkaallinen tää tie. Ja oikee. Ei kun vas, vihin vasemmat vasemmat. Ja siitä oikee. Lisää. Hyvä ja vasen. Kääntää pikkasen, mutta aukee. Ja siellä vasenta kääntää vähän. Aukee. Vitun liukasta. Ja vaan sieltä lähtee. Auke. Ja oike. Oike. Ja vaan sieltä. Auke. Ja oike täys. Oikee päästä. Kohta tulee risteys oikee. Ja vasen päädystä. Mene vaan. Mihin mennään? Suora. Vähän oikeeta. No ja risteys oikee. Nyt silmät auki, tässä voi olla se joku paikka. Niin kakkosen maalissa se oli. Niin ja kun nyt tästä risteyksestä pitäisi ehkä olla. Ja vasenta lähtee siitä. Kääntyy. Menee vaan. Ja oikee. Maali on pari kilossa. Oikee. Ei pitäisi olla mikään. Ja vasen, vasen. Nyt kääntyy tiukka. Tätä ne varmaan meinas. Ei toi ollut mikään. Risteys oikee tässä päädyssä. Tai semmonen pyöreä oikee. Tää loppu on nyt tämmöstä suoraa ja tiukka, tuolta päädystä kääntyy sit taas tiukan vasen. Kääntyy tiukkana nyt. Joo, tommosia samanlaisia. Joo. Tää on maaliin asti nyt tommosta niinku suora mutka, suora mutka. Sieltä päästä tommos samanlainen 90 vasen. Ja tuolta suoran päästä samanlainen. Haisee jarrut. Niin haisee. Tonne kun ollaan maali, sehän just... Tosta nypyltä kääntyy tonne puitten väliin, mun mielestä. Siitä. Tää on muuten paikka. Vähän joo. Tuo piilossa oli vasemmalla ihmisiä. Niin oli. Sieltä 90 vuotta pyöreä vasento. Sitten maali. Vittu oli bageetia. Kyllä pikku tuli pari virrettä. No siis semmosia tilanteita. Niin, siinä meni vähän aikaisena ja kas. No vähän, mut ei voi mitään. Veikkaa, tulee muilla. Tuli niin saatanasti taulu. No, niin se oikee. Ei oo koskaan tullu oikeesti, mulla on taulu pitkä paikka.